Japanin energiakriisi. Hei, tänään on 14. päivä elokuuta 2024. Ja Arto tuli tuossa puhuneeksi hyvin mielenkiintoisista aiheista ja mä haluan, että toisekin saatte kuulla sen. Kyse on Japanin ydinvoimaloista. Jeesus ja lyset. Sukiar. Kertoisitko Arto, mitä Japanissa tapahtui silloin 2010-luvun alussa? Se alkoi sieltä 2009 alusta. Joo, eli Japanissahan oli tämä, mä sieltä Heurin Fukushimaa, siinä mä kerron hyvin yksityiskohtaisesti, miten siinä oli pistetty, eli urani oli loppunut 2008, sen tilalle Japani oli laadannut kaikkiin reaktoreihin tätä MOX-boksia. Sitä tuli nimenomaan Ranskasta, maailman suurin laivalähetys lähetettiin siinä Japaniin. Se oli siinä joku 2010, siellä jossain ruvettiin lataamaan sitä. Se oli vuoden verran japanilaisissa reaktorissa. Sitten tosiaan 2011 tultaessa niin ruvettiin katsomaan, että mitä se on sitten vuoden aikana tehnyt sen reaktorissa. Sitten ruvettiin näkemään, että se oli tehnyt pahoja vaurioita. Ja sittenhän siitä tulee se ongelma, kun se MOX palaa epämääräisemmin, arvaamattomammin. Kaikki ne varastot ja säiliöt, mihin pistetään sitä ionisoitunutta materiaalista, kaasua ja ylijäämä, kun jälkilämpöä tulee paljon, niin ne täyttyvät ja ylitäytyvät. Sieltä ruvettiin jäämään kaikki taivaalle ja sieltä sitten alkoi ionikanava toikosulkemaan ja Harpilla ja chemtrailauksella yritettiin sitä tilannetta pitää hallinnassa ja se ryöstäytyi täysin pois hallinnasta. No siinä oli kuitenkin lähtökohta se, että sen jälkeen, hyvin pian kun niitä aukosti, aina kun reaktori aukosti, niin aina todettiin, että täällä on pahoja vaurioita. Siehän oli, niitähän kuvattiin, missä siellä oli reaktorialla valtavia onttoja, tiloja muodostuisi, ne neutronivuot, miksi siinä valuu. Kun se on se periaate, että se plutonium, siis se reaktorit on tehty uranille, ja tämä plutonium on tuhannen kertaa vaarallisen paine. Ja se myöskin antaa enemmän potkua, eli se tulee isommalla teholla kiloa kohden sitä polttoa. Sitä ei hallittu laite. No sitten siinä tuli sellainen tilanne, että paniikissa, käytännössä yhdessä päivässä, kaikki Japanin silloiset 55 reaktoria alas. Ihan. Niitähän räjähteli siinä jo siellä Fukushimassa, niitä meni. Siellä sanottiin, ensin myönnettiin, että 6 reaktoria oli räjähtänyt, että kaikki sisältöt oli lentänyt ympäristö. Sitten myöhemmin Japani totesi, että ainakin 25 reaktoria peruuttamattomasti tuhottu. Kukaan ei koskaan kertonut, mikä on syy, mistä, minkä takia yhtäkkiä reaktori Mikko oli toiminut vuosikymmeniä näennäisesti ainakin niin kuin ilman ongelmia. Se johtui nimenomaan sitten ranskalaisesta Arevan polttoaineesta. No, silloin puhuttiin kovasti, että Japani taantui kivi. Se oli jännä. Kuukausi ennen tätä ongelman kärjistymistä, niin Japani totesi, että ei voi pysäyttää ydinvoimaa. Jos he joutuvat pysäyttämään ydinvoimaa, niin Japani menettää sähkönsä. Se taantuu kivikauteen se koko valtio. Se sanotti silloin. No, Japanihan taantui kivikauteen. Se oli kovaa se tilanteesta. Eli ensimmäiseksi pistettiin tämä Roksa, tämä Miyamaki, mikä se on se isotooppijalostamo, lyötti alas, sanoi, että ei voida tehdä näitä myrkyllistä polttoainetta, kun sitä ei voida pistää eikä käyttää mihinkään. Ja sitten todettiin, että se on, siis jokainen tämmöinen isotooppijalostamo, se vaatii ainakin tusinan verran reaktoreita pyöriäksessä. Eli se on valtava energialoinen, se syö valtavat määrät. Ja sitten todellisuudessa kävi sillä, että sieltä oli ihan tuhat määrin näitä voimalaitoksia. Jouduttiin pysäyttämään siis kaasulaitoksia, kivihiililaitoksia, tämmöisiä, milloin on tehty sitä sähköä sinne. Puhuttiin, että kyllä Japani joutui niin pysäyttämään kaiken teollisuuden kaikki, kun sähköpula on niin huutava sähköpula. Siis se oli joku, mä en ihan tarkka muista sitä prosenttia, mutta se oli joku 38% Japanin sähköstä tuli ydinvoimalalla. Sen jälkeen ne kaikki 54 reaktoria suljettiin päivässä alas. Ja sanoit, että missään vaiheessa ei ollut sähköpula. Vaan päinvastoin, että niin paljon sähkön ylitarjota, kun se yksi isotooppijalostamo, mikä kulutti sähköstä niin leijona osaa, niin se pistettiin alas. Sähköä tuli niin paljon ylimääräisesti, että niin jouduttiin vielä pysäyttämään niiden lisäksi, niiden 55 reaktorin lisäksi tuhat määrin tämmöisiä apulaitoksia, säätölaitoksia, hätäapusäätölaitoksia, jälkijärjestysenergiaa tuottavia järjestelmiä.
Ja se on jännä juttu, että kukaan ei niin kuin ottanut kuulevin korvi sitä tilannetta, sinne selitetty niitä taustoja. Se on siis ihan naurettava se tilanne. Ja sitten niin nyt mä tuossa kattelin, mikä on tilanne. Eli niin kauan kuin siellä oli Obama vallassa, niin Obama sanoi japanilaisille, että pistäkää ne reaktorit käyntiin. Maksoi mitä maksoi, että heiltä tuossa plutonia, pistäkää reaktorit käyntiin. Niitä käynnistettiin 1-2 reaktoria, ne kävivät viikon, kuukauden, todettiin, että ei tule mitään sohajalla. Ne kävivät niitä systemaattisesti läpi. Et siellä on käytetty ihan kymmenittäin niitä reaktoria läpi. Ja nyt tilanne, ja sit tuli Trumpiin, niin Trumpi sanoi ensimmäiseksi, että ei tarvitse käynnistää. Koko Trumpin kauden Japani ei käynnistä yhtä. Sitten tuli taas tämä Biden, niin Biden rupesi taas pakottamaan, että pistäkää käymään vaan. No, tässä oli sitten se systeemi, että kun näitä reaktoreja yritettiin käynnistää, niin todettiin, ei, epätoivon. Ja nyt on tilanne se, että maailmassa on tällä hetkellä hiukan oli 400 reaktoria. Japanissa on nyt ollut 15 vuotta reaktorit jumissa. Montako siellä on jäljellä? No, siellä on semmoinen, että siellä on saatu jotenkin nilkutettu. Siellä on muun muassa tehty nimenomaan siis alusta loppuun asti täysin uusiksi niitä reaktoreita. Niistä on puhuttu hyvin vähän 10. Eli ajatakaa, että maailmassa hiukan oli 400 reaktoria, eli se on pitkälti 20% koko maailman ydinvoimalakannasta on alhaalla. Ja polttoaineet loppu, sitä ranskalaista moksia ei uskalla enää käyttää kukaan. Länsimaat on rajassa se Roksas ja Miyamaki-laitos, niin se oli viimeinen toimiva isotopialustamolaitos, mikä teki sitä polttoainetta. Ja kun todettiin, että se polttoaine on täysin epäkurantti, sitä ei vaikka käyttää mihinkään. Niin nyt on tilanne se, että kun ei ole kerran polttoainetta, eikä ole mitään mitä pistää, niin se siirretään, mutta koko ajan vaietaan siitä systeemistä, kuin valtavan kallis, hankala, ongelmallinen systeemi se on. Ja sen takia ne rupesivat puhelemaan siitä just näistä pienusreaktorista. Ensin puhuttiin thoriumreaktorista, näistä juuja täytyy olla tekemään tämmöisiä. Olkiluoto 3han piti olla semmoinen reaktori, mikä on maailman ensimmäinen laitos, mikä polttaa MOX-plutoniumia, sitä kierrätyspaskaa, mitä Ranska teki. No sehän todettiin, että sitten ei tullut mitään. Silloin muistatte, kun Olkiluoton piti tulla 5,5% polttoainepitoisuus. Sitten se pudotettiin 2,5%. Siellä tehtiin kokonaisuudistus ja systeemi siellä Olkiluodossa, kun ne totesivat, että sitten tuli ikään toimiva plutonin polttoyksikkö. Nehän menettivät ne luvat ja kaikki siellä. Ja tämä juttu, että siis ajatakaa, koko aika meillä on mainostettu, että ydinvoima täytyy käyttää, kun se on luotettava, se on kestävän kehityksen, se on halpaa kaikin puolin. Ja nyt, jos nyt ihan karkeasti lasketaan, niin ajattelee, että 45 reaktoria on palaa siinä asiaan, niin se on se pitkä 20% maailman reaktorissa. Ajatakaa, että jokainen laitos maksaa niin kuin olkoita 30 miljardia rahakin. Ja siinähän on nyt tilanne se, että ne reaktorit, mitä Japani joutui nyt roikottamaan, niin ne on ajanut Japanin talouden alas. Siinähän oli ilmoitus tämä tilanne, muista joku aika sitten. Eli Saksan talous nousee, kun se on kielsi ydinvoimalle, Saksan talous nousee tuulivoimalle, aurinkovoimalle, ja Japanin talous syöksyy alaspäin. Eli Saksa ohitti Japanin. Sitten ei puuttu mitään. Tuossa on mielenkiintoista se, että Japanissahan on nyt vaan noin viidennes niistä ydinvoimaloista jäljellä. Ja koko ajan sanotaan täälläkin kuulee, että tarvitaan lisää. Tarvitaan enemmän, tarvitaan miniä ja milloin mitäkin, aina vaan tarvitaan. Niin tossahan osoitetaan, että ei niitä tarvita. Ei todellakaan. Siinäkin on. Ja muistatte, silloin Japani ensin ehdotti sitä, että he rupeavat tätä metania klatraattia käyttämään polttoaineena. Eli polttolaitoksia syötetään. Se hävisi ihan niin kuin pierusaara. Sitten ei ole puhuttu enää yhtikäs mitään. Eli siellä olisi valtavat reservit käytettävissä. No nyt on Japani sitten tehnyt kulma valtavia tuulipuistoja, isoja aurinkopuistoja. No siinä kävi siinä, silloin kun sitä tsunamiakin sinne meni sinne rannikon, niin sanotaan, että kaikki tuulivoimalat selvisi ongelmitta, aurinkovoimalat selvisi ongelmitta, mutta ydinvoimalat kaikki paskaksi. Millaisit, kun sä sanoit, että sitä energiaa vapautui kuitenkin, niin kun mä oon ymmärtänyt, että sitä jälkijäähdytystä joudutaan tekemään noissa voimaloissa, niin se on aika ihmeellistä, että sekin riitti, sitten se vähempi niihin. Joo. Siis että kaikki ydinvoimat muuttuu, se on käytännössä 10%, eikä tuotannosta putoaa sillä, että siihen jää 10% kulutukseksi. Eli se on katastrofaalinen sähköverkon kannalta. Ja sitä on vuosikymmeniä syötetty niihin vanhoihin laitoksiin sitten jälkijärjitystehoa, vuosikymmenestä toisesta. Siellä on ainakin 15 vuotta syötetty.
se, että kukaan ei puhu mikään. Ja sitten on yksi jännä juttu, kun aina puhutaan ydinvoimaa. Niin kuin TV-kin ajat, ydinvoimalan käyttöaste kerroin on 99,99%. Niin tästä ei ole puhuttu mitään, että mitä tämä vaikuttaa, nämä 45 reaktoria tähän maailmanlaajuiseen käyttöaste kerroin. Mm. Puhumattakaan, mitä se maksaa ydinvoima sähköön ja kuinka paljon se maksaa. Ja ajatellaan nyt ihan tätäkin systeemiä, että jos sulla on reaktori, mikä ei tuota yhtikäs mitään 15 vuotta putkea, semmoinen määrä, 45 reaktoria. Mä en ole ikään kuullut esimerkiksi minkään näköistä yhteenvetoa, niin silloin jo, mä muistan, niin ennen Fukushima-onnettomuutta puhuttiin, että Suomen ydinvoimaloiden käyttökerroin on se 99%, sitähän mainostettiin joka puolella. No nyt se Olkiluoto 3 sen takia pikkasen verrattuna, että se on ehkä 98,5%. Lieneekö todellista? Niin, no ihan silloin mitään merkitystä, mikä se todellisuus on. Ja sitten on just se, että maailmalla reaktoreiden käyttöaste oli ennen Fukushima jossain, hiukan yli 60%. Mä en muista, siellä puhuttiin hiukan, se oli joku 65% tai joku tämmöinen. Eli esimerkiksi Ranskassa kaikki reaktorit oli koko kesäkauden, ainakin 4 kuukautta, liian kuuma veden takia, tai ettei saada jäähdytystorneihin vettä. Siis ajatakaa, että 95% maailman ydinvoimasta käyttää jäähdytystorniin vettä, missä se ajaa miljoona ihmisen käyttövedet tauotta taivaalle, haaskaa sinne. Se on siis aivan mielipuolista, että niin käytännössä ydinvoimalat syö koko Euroopan väestön käyttämän talousveden verran haaskaa. Plus talous sinänsäkin pelkästään menee sekaisin. Aivan sekaisin. Ja nyt esimerkiksi ajatakaa joku Kiinakin esimerkiksi, mikä nyt kovasti, että he tekee niin ydinvoimaa. Niin siellä on nyt sitten katoa, että eikö reaktori. Nythän ne tekee jotakin hulluja reaktoreita, sen tuhannesta reaktoria. Eikä nyt ne yrittää tehdä tämmöisiä oikein vaarallisia, tuhannen kertaa vaarallisempia, suunnattoman kalliita plutonium MOX-polttolaitoksia, missä lämpötila pistetään. Siis kivihiililaitoksen lämpötila on, jossa hiukan yksi joku 550 astetta. Nyt suunnitellaan ydinvoimalla lämpötila 950 astetta. Ei niihin voida enää edes ajaa vettä. Ne on ilman jäähdytteisi, siis se, että se on niin kuuma kato, se on vähän niin kuin lentokone jäähdyttä, eli jäähdyttää suora ilmakin. Aivan sairathan, mutta ne on niin paljon vaikutus, kun ei vettä riitä mihinkään. Ja sitten just tämä, että kun se on se MOX-plutonium polttoaine, kun ei sitä saada pysymään eikä hallittamaan missään. Nyt ne meinaa, että kun sitä tritiumia ja deuteriumia menee, niin kuin TV-kin on 160 kertaista on deuterium tritiumpitoisuudet Itämerissä 18 vuodessa, niin nyt sitten, että ei se mitään, että jos ei sitä siinä sopii, niin kuin tämä TVO nyt menetti ne molemmat, siis TVOhan ei saa enää pumpata ydinjätevettä tuonne Itämeren, kun siellä deuterium tritiumtasot niin ylhä. Huomaa, se on ELY-keskus suoraan määritellyt. Sen takia se vedätti se 25 kilometriä pitkä putki tämä mun kulmien kautta sit, niin, sinne Rauman vesilaitokseen. Että se hajautetaan sieltä sitten mereen, että se ei näy siinä TVOn ympärillä hotspotissa. Tapahtuuko Ruotsissa vastaava, onko Ruotsilla kanssa samaa suuntaa? Ruotsilla on ihan sama. Eikä Ruotsissa ole niitä harvoja reaktoreita, mikä liehdyttää suoraan merivettä. Ja se on ihan täysin katastrofisia systeemit Itämerialla. Sehän sanottiin jo silloin 2008 siellä, että Itämeri on maailman saastuneen, siis maailman radioaktiivisin vesi. Ja se johtuu Suomen ja Ruotsin kautta sitten. Totta kai siellä on myöskin Ryssän puolelta ajetaan sieltä Pietarin tykköä, sieltä Ingallina, missä sieltä tulee. Mutta sitten se ajattelee, se oli jo ennen sitä. Ja nyt sitten tämmöisen, niin kuin nytkin me ollaan mitattu, Olkiluoto 3 kun käynnistyi. Heti globaali taustasäteily ennen sitä, niin se oli jossain 8. Nyt me mitataan jatkuvasti 12, 15, jopa 20. Se taustasäteily nousi heti välittömästi käytännössä kaksinkertaiseksi TV:n toiminta. Ja se on koko ajan nyt kun me mitataan, niin me mitataan jatkuvasti se kohonneen pitoisuus. Mä todellakin toivon, että antaa ihmisillä ajattelemisen aihe. Ettei ne lait vaan käsi korville, sanoo, että en halua tietää. Vaan se, että jokaisen tarvitsisi tietää ja ruveta tekemään jotain johtopäätöksiä siitä. Tämä on niin. Ja se on niin kuin jännä juttu, niin kuin olette huomannut, niin että minkäännäköistä keskustelua, ei kritiikkiä, ei minkäännäköistä tästä, ei puhuta sitä, että tässä hullutuksessa voidaan päästellä. Niin. Ja huomakka nyt vielä. Obama jo silloin, kun se oli vallassa, sanoi, että tämä ydinmaa on maksanut niin paljon terveydessä, luonnossa, taloudellisesti yhteiskunnalle, että Amerikan on pakko päästä eroon tästä ydinhullutuksesta. Ja nyt niin kuin Ukrainankin hommassa näitte, ydinvoimalla tuo hyökkäyksessä ykköskohde, nytkin kun siellä Kurskissa niin Ukraina hyökkäsi, heti puhuttiin, että ne hyökkää ydinvoimaa. Sama juttu kun Venäjä tuli sinne
hyökkäsin Ukraina ydinvoiman systemaattisesti. Se on kaikista pahin hyökkäyskohde. Ja nythän siellä on sitten jo se Euroopan suurin ydinvoima, niin siellä on liekit lenteli jo. Tuossa ihan eilen ilmoitettiin, että siellä on, että Venäjä polttelee siellä ja tuhoaa sitä laitosta ihan mieleen. Ja se on sanonut, että ikäihin on takaisin. Se on siis, ja ajatelkaa nyt, että niin jo Obama-aikana, siis hän myönsi tämä suoraan, tämä Gorbatšov sanoi, että jos Venäjä jatkaa tämän nykyisen ydinvoimasysteemin, koko Venäjän kansa tulee säteilysterilisoitumaan, tuhoutumaan ja kuolema sen ydinvoimalan takia. Et se on ihan yleisesti tiedossa. Trumpi sanoi suoraan, että ydinvoima on suurin ongelma. Se on kaikki nämä presidentit aivan avoimesti puheilla, mutta eikö hullu suomalaiset? Lisää. Ja nythän niillä on se hullumainen hanke. Tuossa oli just juttu, että 73 miljardia, mitä on kadonnut Suomen kassasta atomistuudiosta, se voi tehdä pistää, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa. Ja se on suora, 30 miljardia meni, olkoon tuo 3 tappioihin, niin kuin Harakka silloin sanoi, että Suomen on pakko lunasta, se on se, tämä mikä se numsi, eikö Uniper jutussa pumpatti kuukaudessa se raha, koska sen täytyy antaa Ranskalle ja Saksalle, että se takurahat takaisin. Ja nyt se hanke, mitä on tämä Eurojoki 8 tien laajennus, niin nyt ne suunnittelee sitä. Rauma satama on pistetty, nyt se on 3000 persettä. Oliko se 138 miljoonaa tappiota? Erittäin tuottava satama, mikä on vuosikymmeniä tuottanut Raumalle 1/3 tuloista. Nyt se on ihan ongelmissa. Se ajetaan alas sitä varten, että sitten tehdään eurooppalaisen ydinjätten kautta kulkumaan tänne Olkiluodon alueelle, Lakari-alueelle näissä. Ja siihen hakataan sitten jo 10 miljardeja, niin kuin näkee, että siellä on koko ajan jo Talvivaara tuetaan. Nyt oli ilmoitus, että Oulussa asti jo lirauksen näkyy Talvivaarassa. Ei millään mitään väliä. Kyllä Mykkänen sanoi, että ydinvoima hinnalla millä hyvänsä. Niin paljon sisältyy ydinvoimateollisuuteen salailua, valehtelua, tuhoa ja hävitystä. Miettikää, älkää laittako käsiä korville. Älkää sulkeko sydäntänne tältä asialta. Tässä ei ole kyse meistä, vaan myöskin kaikista seuraavista ihmissukupolvista.